Tää oli meidän juoksu Helsingistä Hankoa. Pohja ihan liian posket. Kun haluat tietää, mistä näyttää sieltä sisältä. Maku. Oh yeah. Huikeeta. Pitää heti testaa. Ok, 70 banaani check. What's good? Lippis onkin paha, mutta Treeni maistuu. Niin, se yksi oli siellä. Olisikin jo varmaan niinku miljonääri tappaa teille. Se aina niinku pullia vai jos tää ei ollut toisella louna. Ei se ollut siellä. sulla sataa ja paistaa aurinko. Saanko mä se? Joo. Alkaa mikä fiilis? Vähän alkaa jännittää. No hei laikkuu. Sauroha. Pieni reppu, moro moro. Äski. Se on jättänyt roikkumaan. Let's moro. Värikkäät kengät. Otetaan nääkin vielä autolla, muista se korja. Treeni maistuu. Shoutout huoltoalto. SRC virallinen huoltaja Antti Saarelma, kiitos. Ei oo tässä, mutta poika on tässä. Näytä se biisi. Tää on Project Ultra Herran virallinen biisi. Ok. Yrittää vähän. No en mä tiiä. Nyt me ollaan täällä, sit me jostain toi matka ja sit me ollaan tuolla. Eikö se on noin simppeli? Joo, siinä pari mutkaa. No on siinä muutama. Toi on meidän reitti. Joo, Julius vastaa meidän reitistä tänään. Ja... Kyllä se tätä Stravasta tulee näin. Ollaanko me nyt niinku täällä vai täällä? Mä en oikeastaan tiedä, saatetaan me tuollakin olla. Okay. Mitä sulla on tää? Eikö sulla tää? Ei mitään, shoutout Liljalle suunnitteli nää vaatteet. Kiitos. Ohra pirteellä. Yksi ohrapirtelä nyt. Yksi ohra pirteellä, ei ku eilen illalla. Tätä on sama kuin meikä. Mä oon hyvä seitsemän. Very good, very good. Very good. It's raining. Se niinku energia GLX. 2 on 1. Noniin, hyvä. Se oli laita. Polvet Mikä on fiilis? Hyvä fiilis. Hyvä fiilis. Paljon oot juossut tällä viikolla? En oo yhtään. En oo metriäkään. Se ois tätä sitten. Mitä on mukana? Oh my gosh! Kertaa 2. Katsotaan kuka onnekas ohikulkija saa. Treeni maistuu. Miltä no shit maistuu? Kyllä se maistuu. Todella hyvä! Mä oon ihan helvetin hyvin. Antaa. Jätkä. Eka tauko. Oi. Pitäisikö ottaa tripoleen vai? Hyvin.
Paljon on matkaa. 30 täynnä. En oo ikin juossut näin pitkään matkaa. No kerta se on ensimmäinen. Vauhti nousee tästä. No niin. Siinä on. Ei me Matteus mennä sinne Mäkkäriin. I knew we were gonna dance, but we danced so hard. Se oli 5. En nytkään mies, mutta kyllä se näytti aika helvetin hyvältä. Just sanot. Niin, että mä veikkaan, että mä roadagaan tän niinku paskaamisen osalla. Varmaan käy kertaakaan paskalla reissu aikana. Onko uusi maku? Jollos sitruunajääte. Let's taste this shit. Hyi saatana, nää näyttää ihan mun kiveksyltä. Ei silleen mun kiveksyltä on kyllä ihan On hyvät. Jos se on hiepomuodostumia, niin kannattaa käydä pihlailimasta jossain. touko kaikilla herkuilla. Sinappia ja kettuppia. Touko kaikilla herkuilla. Siellä on myös suurteho lataus, kun mä tunnen se antenni. Siinä on meikäkin saatu kuva. Oi. Tää on kyllä pahasti keski-ikäytynyt. No, siinä on vähän käynyt tällaista insinöörin Siinä on ultra tunahtunut. Vaikka tänään muistin. 5 tuntia 27 minuuttia. Joo, eli me ollaan käytännössä Me ollaan käytännössä 39-40 minuuttia tällä hetkellä. näin ne kilometrit vaan sulaa. Alright. Kilometrejä 45 takana. Fiilikset aika jees. Vähän. No sanotaanko, että tuntuu, että on jos 45 kilsaa, mutta ei nyt sinänsä paina. Fiilikset on oikein Ei paina, ei. Kevyemmät 45 kilsaa varmaan elämässä. Jatketaan ja suunta kohti Degerbyytää. Ai. Just missasit. Palleihin. Okei. Se ei välttämättä ole huono asia. Se tuntuu viileältä. Mennään näillä. Kilometrejä 52 ja jatketaan. 60 kilsaa mittaris. Pikku puhelu siihen väliin. No. Poika on ollut. Vähän nyt on alkanut olla vähän hiljaista. Vittu mikä rampakero täällä on. Jätkät on. Ei oo mistään tehty näitä kavereita. Eiköhän sitten mennä. Mitäs Konnu tossa tauolla kävi? Meillä oli Matteus säännöt. Meillä oli säännöt. Onko ne raapulonnus tähän väliin? Ois aika hyvä. Muutama snapsia. Tässä mikä on kans hyvä. No. Tätä vajaa 100 kilsaa. Maistuu. Maistuu paremmin kuin rapu. Se on käytännössä done. Et onks sulla kameraa? Joo. Joo on. Ei tainnut olla. Löytyy autosta. Ei mitään. What a wonderful day. What a wonderful day. 66,5 ja sit mennään taas. Siitä ei voi ylittää. Siitä ei voi alittaa. Sitä pitää kiertää. 10 kilometriä. Sitten päästään nukkuu. Sieltä jäi. Virallisesti yli puoliväli ylitetty ja nyt enää tästä lähtien kaikki kilometrit on kotiin päin. Tää on informaatio kansalaisille. No niin, kansalaiset. Kaikkihan tietää, että puolen välin jälkeen
Se on palakakku. Ja nyt mä painetaan saman verran kun tultiin tänne. Ei se ole sen vaikeampaa. Se on just näin. Vamos. Vamos. Matteus iski vähän kuivaa kenkää tos just jalkaa. Kuivat sukat, kuiva paita. Let's get it done. Nyt on 2 maratonia takana ja olo on siis edelleen yllättävän hyvä. Ei vieläkään oikein tunnu sinänsä missään. Et täällä on koko lössi vielä mukana ja vähän tukijoukkoa. Niin lähdetään hakemaan vielä se puuttuva 60. Niin, hyvät eväät pojilla. Leo jää tähän. Mä arvostan päätöstä. Juu. Hieno taistelu. Oikeesti ihan upea. Siis todella upea taistelu. Vaatii mieltä jäädä myös tähän. Että... Alright. Homma jatkuu. Näin. Leo jäi toho. Sillä tuli varpaisiin ehkä muutama murtuma ja ei ollut kykeneväinen jatkamaan. Mut meillä jatkuu homma. 55 kilsaa ajat tapettavan enää. Sul taas konu vähän tuo askelfalska. No, ne vaatii aina vähän aikaa. Joo. Alright. Vielä on 1 maratoni jäljellä. Joo, 97 kilsaa menty ja... Hei, mun piti sanoa, että my anus really hurts ja sit mä tajusin, että mä tarvitsen valkovasiliin. Joo, ai, mulla oli muuten ihan täysin sama. Missä tää ajoneuvoa? Täällä on pikappi vähän. Kiitte! Rookholmissa menee 100 rikki. Se on satanen jätkät täynnä. Mitä ei vetää? Koffeinitabletti. Oikein. Kello on aika tasan 12 yöllä. On vittu pimeää kuin missä ja väsyttää kuin mikä, mutta... Let's go! Who's gonna carry your mother? Eikö Venä vettä nyt? Fiilis. Jep. 102,5 takana. 102,5 takana. Hyvin menee. Tasan maratonin jäljellä. Noniin. Jaksaa. Tää on lämmittelylaskelu vasta. Joo, ei oo paljon enää. Tekeekö mieli syödä jotain? Täällä vähän taukoa. 103 ollaan tultu ja vielä pitäis kilometri pitäis mennä. Jos maratonin pitäis mennä. Kilsa olisi ihan hyvä. Kilsa olisi aika tosi hyvä. Tää oli 105. Jos tässä ei oo tunnelmaa, niin mä en tiedä mistä. Hyvin etenee! Hyvä kundit. Hyvältä näyttää. 112 tultu ja herra käy siihen kuselle. Niin paljon. Siellä museo. varmaan. Se on joku hyvä klippi. Hauska. Menepä vielä. Man down. Ei kykene jatkamaan. Mies numero 2 maassa. Syy pohjevika. Neljä kautta 6 jäljellä. Ja kilometrejä 33. No toimii omat monitaron niillä nyt aika hyvin. Tuossa on mapekuleipä ja tuossa on sulla. Kiitti. Mä oon siellä melkein kun vaatellut. Come on, Enää 2 legiä. 2 legiä jäljellä. 1 7. Ja 1 10. Noniin. Se on siinä. Sitten se on siinä. Se on niinkin yksinkertaista. 17 kilsaa.
Siellä on yksi menehtynyt taistelija. Nyt ette vaihda teidän paikasta. Joo, kyllä tää. Nyt täällä kävellään pikoi kilsoi. Meillä on ehkä 3,5 tai 4 jäljellä. Pikat 40 kilsaa on ollut niinku, sanotaanko, että helvettiä. En oo nauttinut sekuntiakaan. Project Ultra Hero nyt virallisesti saatu päätökseen. Palautuminen ja jatkot joskus. Ei mitään, nähdään siellä. Kiitti, moro. Sori, mä huijasin. Nää ei ollutkaan vielä tässä. Kiitti, moro.